Loistavaa teille ihmisille ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään pelataan peliä, Seeran kehittämään peliä nimeltä Olympics Tokyo 2020. Elikkä virallista olympialaista olympialaisten virallista peliä Tokyo olympialaista vuonna 2020. Joka sitten pidettiin tänä vuonna, mutta joo, ja tänään me mennään olympialaisiin ja mennään One Player olympialaisiin ja siis niinku laji, mitä me mennään vetämään on mistä mennään hankkimaan itteeni mitalle on mokrin heitto. Tätä mä oon itse eniten niinku mä oon tätä niinku tätä Tämä on ja itse asiassa. Ja itse asiassa joo, palataan takaisin, koska mä olin katsoin, että olisiko pystynyt voittamaan poikkista saa, mutta ei näköjään, että nyt mennään vaan, että pitää 4 parhaan joukkoon sijoittua, jos mä haluan päästä tänne semifinaaleihin. Okei. Selvä. Aloitetaan sitten vaan pelaaminen. Sitten voi. Katsotaan miten menee. Okei, tässä on mun haamo siis mun omakeko on 106 metriä. Okei, sitten vaan. Perfect heitto, sitten vaan heitetään maukasi ja vaan ja hei, onko se sama niinku mikä mun edellinen entys oli niinku 106 metriä. Ja sama, ja sitten toinen yritys. Ja kun pistetään painetaan älykkössä pohjaa ja sitten vaan pyöritetään oikeeta tattia pyöritetään. Joo. Toinen perfect heitto ja todella mitä se lentää. Ja ei ihan niin mitään, mutta kumminkin yli 96,4 metriä, 96,402 metriä. 92 metriä siis niin koen ja toi on edelleen, mikä mä eka heitin, niin samoin. Sitten viimeinen yritys. Viimeinen yritys. Okei. Tää ei oo onnulle, että tää oli toi. Okei, nyt ei vähän heikosti, mutta kumminkin, että kyllä me semifinaaliin päästään. Okei, nyt tuli tällainen vähän vajaa 67 heitto kumminkin, mutta kyllä me toteroisin, joo. Semifinaaleihin päästään kumminkin, kyllä. Ja uusi rekordi kumminkin tuli. Okei, se tuli trofi tätä First Olympic Eventtiin ja täällä on niin hemmeet, että on vasakaan he kiitosin niinku tuota mokrin heitä ja sitten semifinaalit seuraavaksi, okei. Sieltä on neljän parhaan joukkoita. Niin kuin et päästä finaaliin sitten. Okei. Selvä. Sitten nää vaan eikä mennä vaan ja sitten vaan mennään. Okei.
No niin, no niin, no niin. Perfect heitto, jees, jees, se lentää pitkään, se lentää pitkälle ja tuliko uusi ennätys, samaan päätyi toiseen kuina. 6.82 metriä, okei, mutta noin niin, kestyä finaaliin pääsiin. Okei. Viimeinen ylitys, okei. Toinen päiväkeitto, joo, kolkoika se lentää. Katsotaan, se lentää pitkälle ja yli 90 metriä, 96.420 metriä. Okei, ja finaaliin päästiin ja katsotaan. Tulee olympia kultaa meikäläiselle. Okei. Sitten Advanced Final. Kyllä, ja sitten vaatetaan finaali vaan. Okei. Sitten vaan kykääpä sen mitaleille. Okei. Ja sitten vaan. Kyllä smoukkaria. Voitetaan. Perfect heitto, joo, se lentää. 2.207 metriä. Kyllä on, että kulta on meillä jo. Kyllä kulta meillä on jo. Joo, on. Okei, vähän heikompi heitto nyt. Okei, 6.92 metriä. Sitten viimeinen heitto. Viimeinen heitto. Okei, sitten vaan. Noin. Vaiheittu vaan, okei, mutta kyllä se olympiakulta sieltä tuli. Kyllä, 2.72 metriä. Kyllä me se olympiakulta. Kyllä me se napattiin, toi olympiakulta. Olympiakulta napattiin tässä näin, kyllä. Kyllä. Olympiakulta napattiin. Kyllä, voitettiin olympiakulta Unkarin heitossa. Siellä niin, Suomen lippua sieltiin. Kyllä, yes. Okei, 2000 pistettiin siitä niin kuin niin, ja okei. Ja näin. Tää oli pikainen video, jos tykkäsitte videossa, niin tykätkää, jos ette tykännyt kaudia, joka kannattaa sitä alta, ja 4 kuukausi sitten tyypit ensin on myytäisessä siihen asti. Morjens!